No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. kanavalle. Mulla on vieraana Pekka Tölli, hänen kirjastaan Minä näen sinut, arvostuksen psykologia. Tervetuloa. Kiitos. Hienoa, että äijäkin siis oltiin, sä mun alainen tuolla Investiti pankissa tuolla pöyrykapitaalissa, niin siitä sä oot jättänyt nämä hienot ää, tota, kovat ammatit ja päätynyt psykologiksi ja nyt jopa kirjailijaksi. Tota, Miten tässä nyt jätkelle näin kävi? Pitkä pohjan tulos selvisi sun alaisuudestakin hyvin, hyvin eh, eh, oli kyllä hyvä kokemus. Tota, pit, pitkään miettii, mitä haluan tehdä ja, ja tota, tähän, on, tähän on päädytty, että ehkä se, se niin johtoajatus on se, että haluan ennen kaikkea auttaa ihmisiä voimaan paremmin, suoriutumaan paremmin. Joo, se on se, ja mä, nyt, mistä innostun. Ja nyt mennään kaupalliselle tiedosto, jonka jälkeen tämä alku vedetään uusiksi. Toi niin sanottu äijäläppä aloitus, mutta tämä ei ole ollenkaan Pekan kirjan mukainen. Osaako tohtori tekoäly ennustaa kuolin syyn? Tähän pulmaan pureudutaan. Kymmenen pulmaa tekoälystä jaksossa kolme. Terveysteknologioilla yritetään parantaa diagnisointia sairauksista sekä saada ennakoivaa tietoa terveydestä ja piilevistä sairauksista. Yhteiskunnan pitäisi vain päättää siitä, miten terveysdataa kerätään ja miten siinä hyödynnetään tekoälyä. Millaisia eettisiä mahdollisuuksia terveysdatan käyttöön liittyy? Niitä jaksossa luotaavat Tampereen yliopiston bioetikan tutkija Heikki Sakseen ja Helsingin yliopiston sosiaalietikan professori Jaana Hallamaa. Kuuntele kymmenen pulmaa tekoälystä Spotifysta. Sarissa pureudutaan tekoälyn hyötyihin ja keinoihin hillitä siihen liittyviä riskejä ja nyt takaisin jakson pariin. Mä oon aina, aina niinku pitänyt sua niinku hienona ihmisenä ja silloin kun sä olit nuori mies tuolla Lontoossa, niin tätä todella hyvin pohdiskelit, aina teet työsi tosi hyvin ja se on uskomatonta nytkin sä kerroit, että sä oot tehnyt muistiinpanoja siitä, mitä me ollaan niinku yli vuosikymmenen tehty ja arvostan siis todella ja se oli todella hieno se tilaisuus, tuo kirja Julkkarit, sata ihmistä ja sä kysyit sieltä, kuka tuntee kenetkin, mistä syystä, niin mä, mä siinä sitten viittasin, että ex-kollega ja ystäväni. Niin se oli, se oli hieno, hieno, tilaisuus, ja se lämpöä oli ja laskin, että 17 kertaa taputettiin. Ihan uskomatonta. Kiitos. Ihan mahtavaa, kun pääsit olemaan siellä mukana. Meidän, meidän ystävyys ja tuttavuus kantaa jo aika, aika kaukaa vuosien takaa. Joo, ja tämä on oikeasti siis jännä kirja. Ja siis niinku toi oli tämmöinen vähän niinku kylmä demo. Tuolla mä yleensä niin miespuoliselle ää, tuota, kaverille sanon, että siinä on joku tämmöinen äijä läppä. Eikö tämäkin ole siis niin jännä, jännä niin käsite, että miksi me niin kuin tollai, tavallaan vähän vähettämällä ja mällä ja niin kuin Säkin on vähän, vähän niin kuin muuttunut tuosta tuohon niin rempseesti, että miksi, miksi ei ois tuolla niin lämpimästi oteta ihmisiä vastaan arvostaa. Juuri näin. Ja s silloin on niin löydettävissä moniakin syitä, mutta mun mielestä tämä on niin hirveän hieno ja konkreettinen esimerkki, että kuinka me lähdetään tietoltä toistamaan jotakin tuttua kaavaa, että okei, tälleen me ollaan tuttu esittäytymään tai puhumaan tai tervehtimään kun me nähdään toisemme. Ja ehkä saattaa vaikka pelottaa tai huolestuttaa tai ainakin oudoksutta joku erilainen tapa, joka voisi olla toisaalta ihan hirveän hyväksi meille molemmille. Niin, ja sitten toisaalta sitten hirveän vähän oikeasti arvostetaan ihmisiä. Mäkin niin arvostan kaikkia teitä kuulijoita tilaajia, ja tilaajia. Ei, ei sitä tule sanottua, tai se tulee tietysti jotenkin vähätellä. Että sitä on niin oikeasti siis sy sydämellinen kirja, ja tavallaan mun mielestä maailma niin tarvitsee tätä, että miettii, että miksi me niin ollaan joko kylmiä, tai ei kommentoida ollenkaan, tai ei nähdä toisia, tai sitten niin ei osata vaan arvostaa tai ottaa vastaan arvostusta. Juuri näin tuntuu, että välillä me kytketään vaikka niin vilpittömän arvostukseen myös sellainen tietty naivius, että okei, mä en ole uskottavaa, jos mä sanon toisesta jotain myönteisiä asioita, mutta toisaalta se ei tarkoita sitä. Vai jos tunnustelet, niin mitä tapahtuu itsessä ja mitä ehkä sussa tapahtuu, kun sä kerrot noista yhdistävistä asioista, julkkareista ja myös siitä meidän yhteisestä polun alusta sieltä vuosien takaa, niin ainakin itsellä tuli semmoinen tosi niin lämmin, mukava, liikuttunutkin olo. Joo, ja Pekkahan siis mehiläisen johtava organisaatiopsykologia. Aikaisemmin oli tota mckinsey konsultti ja, tätä että Solidiumia, että niin jännittävä siis uran vaihto. Ja tavallaan mäkin olen vaihtanut uraa siis tätä pyöritä, mutta on yhä se ilkeä investointipankki, niin kuin mä sanon, että mulla on vaan tämmöinen podcast-elämä. Että sekin on niin kuin tosi hienoa, että ihminen pystyy muuttumaan ja se on varmaan hieno, hieno, matka sulla. On ja siis tuohon heti tartun, koska mun identiteetin monipuolisuus, monisärmäisyys on kauhean kiehtova. Että sulla on toisaalta se niin kuin No, ehkä ta tarkoituksella välillä heitä että läppääkin sellainen niin stereotyyppisen kova investointipankkiri, mutta sitten taas toisaalta tämä niin platformi, minkä sä oot luonut, on myös niin huikea, ja aika erilainenkin, mikä, mikä on ollut ehkä se työura tai polku tähän asti. Ne se kaikki samat voi sopia niin yhteen persoonaan. Ja sitten voisin helposti luetella viisi muuta identiteetin osa alueita jotka ehkä sieltä löytyy, ja ne kaikki edustaa, edustaa sinua. Että ei ole vain niin yhtä semmoista monoliittiä, että okei, minä olen tätä, olen pelkästään vaikka työroolini tai tai, joku muu. Mutta se on niinku jännä, että siis sitä jotenkin ajattelee, että elää niinku yhtä roolia ja on tavallaan objektiivisen, universaali kaikkien kanssa. Mutta eihän se niin että on tämmöinen niinku äijäläppämoodi, sitten on niinku -moodi, sitten on niinku vanhempia ja lasten kanssa eri roolit ja työroolit. Ja tavallaan kaikkihan näitä voisi laittaa vaikka tähän niin videoversioon niin graafin tämmöisten amerikkalaisten tuota datasta, että missä se rooleissa on yli, yli niinku eliniä, niin sä aloitat lapsena, että sä tietysti perheen kanssa saat paljon tietyssä roolissa, jossa on niin kuin oma arvostuksensa kehä. Sitten tulee parisuhteet, työelämä ja sitten mahdollisesti sä jäät niin kuin loppuelämässä yksin sitten, kun tavallaan kumppani kuolee tai jotain muuta. Kyllä. Ja nämä on niin kuin kaikki vähän niin eri arvostuksen kehiä ja aloitetaanko ehkä siitä vaikka työelämästä. Et sehän on niinku siis että jotenkin meille ei vaan kuulu tuota kulttuuriin antaa arvostusta. Tai se on joku tämmöinen, 360 performance review, johon se sit niinku, ei, ei, se ole siis arvostamista mun mielestä. Kuulostaa terminäkin on semmoiselta aika kylmältä, että nyt tulee arvostusta 360 performance review muodossa, just näin. Et meillä on ehkä totuttuja tapoja, konventioita, että millä tavalla me ehkä ostetaan kunnioitusta tai arvostusta työelämässä. Aika usein se liittyy suoritusarviointiin tai palautteeseen. Palautekin monesti kuullaan kritiikkiin, että okei, okay, mitä olen tehnyt väärin, missä minun olisi syytä, syytä korjata mutta se ikään kuin aito, vilpityn, myönteinen palaute vaste, ja sen ei ole pakko olla missään nimessä edes sanallista, niin se monesti jää ihan tosi harmillisen vähälle. Et onneksi sitä saadaan monesti kuitenkin suorituksista, mutta sekään ei, ei yksinään riitä. Tämä työelämän työelämä ja arvostuksen yhteen liittymä konteksti on mielestäni kauhean kiehtova. Mitä siellä voi saada aikaa? Joo, ja on niin kuin valta mukana, että tietyllä tavalla siis siinä on joku pomo tai, tai joku, jolla on valta sun ylenemiseen tai työpaikan pysymiseen tai muuta, että siinä on tietynlainen pelko, pelko ja sitten arvostuksen anelu, anelu siinä, mutta sitten ei välttämättä ihan luontevaa toisenkaan suuntaan, mm, että, mm. että ei. Eikö tässä oli esimerkki, että ei haluta, että ihmiset ylpistyy tai muuta tämmöistä turhaa pelkoa? Se on aika semmoinen tyypillinen mun mielestä harhaluulo, että jos kehun alaista, niin sitten se ylpistyy ja laiskistuu. Nyt se ei enää viitti tehdä, kun tietää, että mä olen niin tosi hyvä, että ei mua enää tarvitse yrittää. menee päinvastoin, että ihminen silloin ehkä haluaa antaa parastaan, kun hän kokee, että olen nähty, hyväksytty, arvostettu. Silloin ehkä parhaimmillaan haluaa tehdä ikään kuin, niin kuin toisen ihmisen vuoksi hänen puolestaan, häntä varten sen työnsä tosi hyvin, verrattuna siihen, että vaan kepillä vaaditaan tekemään parhaansa. Että se, se ikään kuin harhaluulo, että arvostus ylpistää, niin se pitäisi saada jotenkin, jotenkin ainakin hälvenemään tai, tai, tai kitkettyä pois. Joo, ja tästä tulee siis semmoinen niin hyvän kehä, että tavallaan että jos ihmiset näkee, että tässä on tämmöistä niin kunnioittavaa, arvostusta, niin sitten ne näkee että tämän työpaikan kulttuuria ja tekee sitten muuten. Ja hauska konsepti tämä, niin kun puhutaan hyvää selän takana, että siis kuinka paljon ihmistä niin jahaa paskaa ja tavallaan niin kun jotenkin ajautuu siihen niin kun juoruilun puukottelun tavallaan kehää, joka on niin turhaa. Kyllä. Ja se on jännä, koska se, se tekee myös paitsi sille, että juorun kohteelle tekee huonoa, että hänestä levitetään ikäviä tietoja, mutta oikeastaan myös niin kuin sille, joka kertoo sen jutun. Että siitä on ihan kiinnostavia tutkimuksia, että se saattaa jossain määrin jopa vähän niin kuin sen kertojankin mainita, että hän on ihminen, joka kertoo muista pahaa selän takana, vaikka se olisi kuinka mehukas juoru. Mutta jos se pystyisi kääntämään sille, että hei, mitä hyvää voisi kertoa selän takana, niin se, on, se ikään kuin se tunneilmapiiri muuttuu ihan tosi erilaiseksi. Joo, sitten tavallaan tuommoinen niin liiketoimintasuhde, niin tässähän menee neuvottelun teoriaa ja tiedoksi kuulijalle katsojalle, että Pekkahan niin kuin, luki nuorena miehenä mun uusi neuvotteluvaltakirja. Ja jäi muuten mieleen se tätä ympäröit semmoisen yhden mietteen. Ää, menestymme, kun saamme mitä haluamme, mutta onnellisia olemme vasta, kun haluamme mitä saamme. Niin jäi mieleen tähän päivään, että sä olet ympäröinyt sen mietteensä. Menestys voi olla niin jotain suorittamista, mutta sitten se haluaa sitä, mitä tekee, niin se on hirmu tärkeä. Sitten vielä seuraava taso voisi olla, että joku arvostaa myös sitä, mitä sä teet. Kyllä, juuri näin. Et mä uskon, että me ei koskaan voida saada kylliksi jotain semmoista, mitä me ei tarvita tai mikä ei tee meille hyvää. Eli jos mä niinku tavoittelen vaikka arvostuksen riittävyyden kokemusta suorittamalla tosi paljon, niin se ei koskaan tule niinku paikkaamaan tai täyttämään sitä tarvetta, mikä mulla on tulla arvostuksi tai nähdyksi, nähdyksi ihmisenä. Mutta jos mä tykkään ja nautin siitä, mitä mä saan tai mitä mulla, mitä mulla on, niin se voi tuoda se, että hei, et itse asiassa tähän riittää, mä en tarvii mitään, mitään tota, loputtomasti. Maailma on täynnä hyviä esimerkkejä siitä, että ihminen on onnistunut valtavan hienosti muiden näkökulmasta, mutta silti kokee tyhjyyttä siitä, että okei, että mä kuitenkaan voi kokea itseni hyväksi, että mikään, mikään, ei oikeastaan lopulta riitä. Niin se, mikä siitä puuttuu, on just se, että mä tulen ihmisenä nähdyksi semmoisena kuin mä oon. Eli silloin pahimmilla ihminen tulee nähdyksi vain sen asemansa, statuksensa, omaisuutensa, menestyksensä kautta. Eli kun siihen projisoituu se arvostus ja kiitos, mutta se ihminen sen taustalla jää jotenkin vaille huomiota. Joo, ja mennään tuohon, koska se psykologian joukossa siis tätä, Mä oon tämmöisen positiivisen psykologian fani, niin en tykkää projisoida mitään lapsuuteen tai löytää sieltä varjoja, mutta tässä kirjassa on aika paljon sitä pohdintaa, mitä tuhoisaa arvostuksen puute lapsille. Mutta jatketaan tässä liikekontekstista yhä, eli siellä oli tämmöinen Adam Grantin äh, tavallaan äh, teoriasta laajennettu, että on, on minä, sinä, mikä on muuten siis tässä kirjassakin, minä, sinä yhdistyy ja, ja sitten niiden välillä on tämä arvostuksen voima, mutta se ei ole aina balanssissa. Eikö täällä ole yksi, yksi niin havainto? Just näin, että se, se voi joskus olla sille että toinen vaikka niin kuin vaan niin kuin kaipaa enemmän arvostusta muilta, mutta ei itse ole ehkä valmis antamaan. Että voi olla niin kuin liian riippuvainen muiden Ja vaihdaan, se on sitä tietysti. tavallaan saldiinin vaikutusvipu, vastavuoroisuus. Mm. Jotkut ajattelee ihan niin kuin sillä, että se on semmoinen, että minä annan sinulle kuusi arvostusyksikköä, mm -hmm. jonka sinä annat takaisin parempana kauppana minulle. Kyllä. Ja ihan bonus, <laughs> jos vielä kehut minua. E se on niin kuin, aika tämmöistä niin kuin välineellistä Joo, joo. Jo. Ja toi, toi tietyllä tavalla tappaa sen arvostuksen niin aitouden ja vähän tämmöisen niin vilpittömän vapauden, ja siitä, muuttuu, siitä tulee vähän niin transaktionaalinen suhde, että hei, että just niin Small heitä, heitä he. vähän arvostusyksikköjä <hys> sinne väreilemään, jotta se tulee takaisin. Kyllä, juuri näin, juuri näin, joo. <hys> <Ja> <hys> joo, toki voisi ajatella, että niin kuin fake it, että tavallaan, että jos sä niin ehkä elät vaaria rutiineja, niin jopa tämmöinen tietyllä tavalla vähän oudolta tuntuva keinotekoinen Välineellinen arvostuskin on jonkinlainen askel hmm. valoa hmm. kohti. Kyllä. Siis toi, toi niin keinotekoisuus on kauhean kiinnostavaa, koska mä katson, että siis se mikä ei ole hyväksi on se, että jos mä niin manipulatiivisesti arvostan. Mutta eri asia on silleen, että jos mä teen arvostavia tekoja tai sanoja, jotka on mulle vähän uusia tai kiusallisia tai outoja, niin mä voin olla samaan aikaan niissä tosissaan, mutta silti ne voi tuntua vähän niin hankalilta, jolloin mä niin kuin opettelen, mutta ne tekee mulle pitkän päälle hyvää. Mä niin alkan harjoitella jotain uutta taitoa tai, tai jotain liikettä niin aluksi se tuntuu, että miten tämä nyt oikein menee, ja sitten se alkaa sujua. Mutta se on kuitenkin alkuvaiheessakin tietyllä tavalla ikään kuin totta ja niin. terveellistä. Niin, ja integroituu osaksi sun persoonallisuutta, siis rutiineistahan ne mu muuttuu se niinku konkreettinen käyttäytyminenkin, että jostain se pitää niinku vaan aloittaa. Että se on niinku vähän veteen piirretty viiva, että milloin se on mekanistista ja milloin se on tavallaan niinku osa sun persoonallisuutta. Juuri näin, että ihminenhän selittää paljon omaa persoonansa ja toimintansa myös, että okei, koska mä teen tämmöstä, niin olen varmaankin sitten tällainen ihminen. Että meidän on tosi vaikea muuten havainnoida itseään, jos, me ei, jos meillä ei ole mitään toimintaa. Et me tarvitaan jotakin esimerkkejä. Tämä on ihminen, joka tykkää sanoa muista vaikka mukavia asioita, kun ne tulee mieleen. No tämä on semmoinen piirre, että mä itse yrittänyt alkaa niinkö toiminnan kautta integroimaan itseni, mutta ei ole mitenkään semmoinen, että Oo, olen aina ajatellut näitä ehkä päinvastoin. mutta tuntuu kauhean niinkö ujolta sanoa mitään kovin myönteistä toisista, on tullut hankalalta, mutta pikkuhiljaa on se alkanut muodostua, muodostua tavaksi. Joo, sitten mennään tuohon lapsuuteen, koska siellä oli aika niin kuin, raastavia havaintoja, jotka ehkä sopii tähän aikaan hyvin, että koska nuoret ja lapset niin kuin, vierantuu ja someutuu ja koronatoi yksinäisyyttä ja tavallaan ei ole aitoja lapsuudessa syntyneitä ystävyyssuhteita niin kuin mun nuoruudessa oli, syntyi todella vahvoja niin kuin, tavallaan läsnä olevia ystävyyssuhteita, jotka nyt on sitten vähän niin kuin etäistyneitä. Mutta mut niin kuin tavallaan kuinka tuhoisaa se on myös vanhempien käytössä, että tavallaan arvostus niin kuin välinnistetään esimerkiksi niin kuin arvosanojen ja pohjalta saatavaksi. Kyllä, just näin. Että se on arvostuksen yksi ehdoton lähtökohta, että se on ehdotonta. Että se voi liittyä suorituksiin ja, tai, tai siihen voi olla joku arvioivakin komponentti, mutta välttämättä ei tai ehkä jopa mielellään ei. Että varsinkin jos se arvostus on täysin ehdollista, että hyväksyn lapsen, annan hänelle huomiota vain silloin, kun hän on kiltti tai pärjää koulussa tai onnistuu jossakin urheilukisoissa, niin sehän ohjaa semmoisen kokemisen tapaa, että okei, mä olen kelpaava vain, jos teen jotain tiettyjä ehtoja. Sitten sisäistyy se, että itse asiassa arvoisesti en ehkä niin hyvä tai tärkeä, että mä olen hyvä vain silloin, kun mä on muille hyödyksi tai, tai, tai riittävä. Mutta toisaalta sitten tota, yksi Mackinsin toimari sanoi klassisesti, että hän, hän suosii rikkinäisiä ihmisiä, koska ne työskentelevät eniten. Eli, eli ehkä mekin ollaan hikareita, mm. vaan koska meillä oli jonkinlainen tämmöinen... Tota, lapsuus, jossa jotenkin palkittiin niistä suorituksista? Tuo on vaikea erottaa. <laughs> siis, joo, tu, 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 tunnistan kanssa tuon stereotypiaa että, että tietyt, tietyt firmat palkkaa näitä insecure rate, jotka niinku hakee sillä suorittamisella sitä riittävyyden kokemusta. Mutta harvoin se on ihan niin yksi käsitteen, että tosi moni tietysti nauttii myös ihan siitä, siitä onnistumisen ja kyvykkyyden ilosta osalla se voi olla, että se on virittynyt enemmän vielä siihen, ikään kuin, että pakenee sitä riittämättömyyden kokemusta suorittavalla. Osalla se voi olla enemmän sitä, että pyrkii sitä kokemusta kohti, että hei, että voi nauttia siitä omasta potentiaalin hyödyntämisestä. Mä en tiedä, tunnistatko sä itsestäni, niin miten, kun blendautuu toisiinsa noin kaksi. Joo, alustella. ja sitten tavallaan itse kun mä oon joko narsistinut yli ajan tai sitten vaan oppinut jotenkin vahvaksi esimerkiksi, niin tavallaan mulla se, mä en ole ollenkaan tunnistanut sun kirjasta siis sitä kehun ottamisen vaikeutta, että tavallaan että tietenkin se ei tunnu, saa, saa mua yhtään itseäni kiemurtelemaan. <laughs> Onko se aina? Itse, <laughs> no ei, ole, ei joo, se on joo, niin joo, iän funktio. Aivan, iän joo, funktio on ollut. Joo, eli kyllä joo. tämä niin on pätenyt muhun teininä, joo, mutta joo. siis nyt, nyt jotenkin, jotenkin mä oon ehkä, ehkä nyt sitten vaan niin kuin kusin noussut päähän tai jotain, mutta tota, se ei, ole, ei tunnu oten, ollenkaan tota, vaivaannuttavalta. Mutta sulla oli pitkät pätkät joo, siitä, kuinka pitää joo. oppia niin kuin ottamaan kehuja joo. vastaan, niin se tuntuu mulle vähän semmoiselta... No, niin et, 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 tosi moni kamppailee ton kanssa ja sit, jos mennä se 20-30 vuotta taaksepäin, niin varmaan sen ikäinen Sami voisi kokea sen mielekkä. Koskettaako kehut sua edelleen, vai onko se yhden Kyllä joo, ei, ei se en sillä tavalla, niinku, totta kai se on niin on, on hyvä. Sitten on niinku, erilaisia ympäristöjä, että tässähän on vaan niinku, raapastu muutamia, että eh, voitaisiin voitais mennä siis, tota, ehkä säästään se parisuhde sit, sinne loppuun, <laughs> koska se on se kuninkuuslaji <laughs> tai kuningataralaji ehkä. <laughs> Mutta sitten tavallaan niinku, ystävyys, joka nyt stereotyyppisesti on niin sukupuolen välistä ystävyyttä, vaikka, vaikka tietysti tätä on, on ää, laajempaakin, ää, niin, se, on jotenkin, se ehkä puuttuu niin eniten tästä ajasta, että tavallaan jotenkin tämä maailma ei anna niitä arvostavia ystävyyssuhteita. Kaikki hyppää niin kuin pahimmilla tapauksilla katsoa TikTokia niin kuin tota siellä. Siitä ehkä seuraava askel, että pelataan jotain Robloxia tai muuta kaverinkaan, mutta, tota, mutta sitten siis se tavallaan tietyllä tavalla välittävä kaveri ystävyys, niin sitä tulee ehkä harrastusten kautta nykyään, mutta hmm. jotenkin siis toi on aika vaarallinen trendi. Kyllä. Että ei opita olemaan niin kuin läsnä. Sieltä siis niin kuin tavallaan vanhempien kanssa toki sitä saa, mutta se on sitten erilaista. Kyllä. jokainen meistä tarvii varsinkin nuorena, niin, niin, kuin suunnilleen samanikäisiä ihmisiä, kenen kanssa myös olla sille kiireettömästi ja voida kokea itsensä hyväksi ja hyväksytyksi. Että ikään kuin vertaista tai toverisuosio on tosi, tosi tärkeä. Ja toki sitä Jossain määrin palvelee ihan se, että on vaan niin fyysisesti samassa tilassa viettää yhdessä aikaa, mutta kyllä se niin paras on tietenkin se, että pystyy aidosti kohtaamaan ja tulemaan nähdyksi ilman, että tarvii mukautua siihen joukkoon, että okei, mä kelpaan tälle kaverille silloin, kun mä oon joku tosi siisti tyyppi tai mulla on oikeat harrastukset. Niin ja tuossa siis voisi nyt määritellä siis, se tavallaan äh, arvostus on niin varmaan jonkinlainen tota jana, jossa siis tätä on, on niin positiivista arvostusta, mutta voisiko se niin ehkä pohtia teoreettisesti, missä on niin nolla-arvostus ja mikä on niin negatiivinen arvostus? Mä siis itse asiassa pyörittelin tätä kovasti mielessä ja nyt tulee semmoinen epätieteellinen, mutta, mutta voidaan yhdessä vähän funtsia, että mihin, mihin tämä menee. Mä niin kovasti tätä funtsin. että voisiko sitä ajatella itse asiassa niin kahden akselin kautta? Et vähän samalla tavalla kuin tunteita voi laittaa, että siinä on toisaalta intensiteetti ja toisaalta sitten ikään kuin se onko se myönteinen kielteinen niin kuin Valenssi. Eli se intensiteetti, se toinen ääripäys, että ei mitään kontaktia, eli siis ei mitään reaktiota toiseen. Ja, ja se, se on vähän niin kuin se nolla, absoluuttinen nolla piste. Miinus mm. 273 kelvinia, jotain. <laughs> ni, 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 tota, silloin ei tapahdu mitään. Silloin ei myöskään niin kysynyt arvostusta. Ja sitten kun se alkaa siitä, se intensiteetti kasvaa, että me jollain tavalla reagoidaan toisiimme, sitten tulee enemmän tämä, niin kuin, että onko se myönteinen vai kielteinen kuvio. Että voi olla, me ollaan vuorovaikutuksesta, ja me huomataan toisemme mutta se onkin kielteistä. Eli silloin se on tämmöistä ikään kuin sillä tavalla miinusmerkkistä arvostusta, että, että tota vaikka niin aktiivista halveksuntaa tai vihaa. Tai sitten se voi muuttaa enemmän niin myönteiseksi, jolloin on se niin aitoa myönteistä arvostusta. Niin tuosta saa ehkä mun mielestä se niin mielekkään tai kiinnostavan tota, ehkä nelikentän tai sitten semmoisen vähän niin kuin suppilon että se lähtee sieltä niin kuin nollapisteestä ja se voi lähteä jompaan kumpaan suuntaan se, se tota, ää, arvostuksen avaruus ikään kuin laajenemaan. Joo, Käy ja se, se, joo, joo <laughs> ja, mutta se ei ole sitten niin helppoa, että tietyllä tavalla äh, kautta historian yhteisen ulkopuolelle tavallaan ekskommunikoitu ihminen on niin hmm. isoin rangaistus, joka sitten saattaisi niin jopa sitä halveksuntaa arvostaa. <laughs> Kyllä. enemmän kuin siis tätä, sitä täys ylintää. Ju ju juuri näin. Eli ei ja mitään, sä et ole edes edes sen niin arvon. Ju juuri näin. Että se on, se on niin kuin, tiettyjen määritelmien mukaan niin kuin, siis, se arvostuksen puutteen absoluuttinen mittari, että okei, mä en herätä mitään reaktiota. Mutta sitten taas toisaalta on myös esitetty, että sill silloin tosiaan kaipaa sitä, että joku edes vihaisi minua tai halveksisi. Mutta sitten taas jos kysytään ihmisiltä, että aidosti vihataan ja halveksitaan, joskus ne taas kaipaa, että voisinpa olla näkymätön, että en kohtaista muiden vihaa. Mut Kyllä jos jompikumpi pitäisi valita, niin ehkä mieluummin kuitenkin se, että mua vihataan, että mä herätän jonkun reaktion kuin se, että mä olen täysin näkymä. Joo ja lapsillahan toi on niinku hirmo julmaa, kun tavallaan käytetään molempia ja tavallaan ei vaan opita niitä taitoja tai siis tämmöinen niinku emotionaaliset taidot, niin et miten niitä saisi niinku opetettua, että ei tavallaan tuu synny ihmishirviötä tai jotenkin niinku itse murhaa hakevia, tuota, pahimmillaan eristyneitä ihmisiä. Sitten voisi niinku miettiä tätä introversia tavallaan. Siellä tässä on, niinku, jos ymmärsin oikein, että niinku, itse asiassa vieläkin niinku, vähän vanhempana miehenä, niin yhä introvertiksi, mikä niinku, pitäisi muuttua niinku, tämmöisen jungilaisen teorian mukaan, että ihmiset tota, niinku, elämänkaaren mukaan niinku, menee kohti ekstroversia ja introversiista. ja, ja tota, äh, jengi muuttuu jangeksi. Mutta tota, onko se toi tavallaan niinku, Introvertti, on siis semmonen, mulla oli omassa kirjassa tämmöinen niinku vitsi, että tota introvertti tota suomalainen ää, katsoo omia kengänkärkiä ja extrovertti suomalainen katsoo niinku ka ton keskustelukumppanin kengän kärkiä. Niin, niin onko toi introversi, ekstroversi, päästään vähän niinku tähän Big Five-persoonallisuustyyppeihin, niin onko se niinku juttu tässä? Että niinku, voiko joku olla onnellinen arvostuksen ulkopuolella, jos nyt on vain tarpeeksi introvertti? Mä väitän, että jokainen tarvitsee jollain tavalla sen niin myönteisen huomatuksi tulemisen, mutta se tapa voi olla vaihteleva. Jos niin ottaa stereotyyppisen esimerkin, niin ehkä ekstrovertti keskimäärin nautti siitä enemmän, että se marssitetaan jonnekin spotlightiin lavalle ja kaikkien kehuttavaksi ja taputettavaksi. Ja se tuntuu, että vitsi, tämä on niin introvertti voisi kokea sen tosi kiusallisena. Se mieluummin ottaisi vaikka sen niin kahdenkeskisen kiitoksen tai, tai jonkun niin muun, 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 teon, vaikka ihan niin viestin tai, tai kirjeen. Mutta mä väitän, että jokainen tarvitsee kyllä niin sitä nähdyksi hyväksytyksi tulemisen kokemusta, mutta siinä on hyvä kunnioittaa sitä, että miten kukin sitä kaipaa. Niin ja sitten kun itse mä nyt on päätynyt siihen, että vain tämä Big Five nyt on suunnilleen edes oikein näissä niin kuin, että nämä jungilaiset luokat ja tuota, Myers-Briggsit on aika roskaa, mutta sitten tavallaan just tämä neuroottisuus tuntuisi olevan niin kuin se tavallaan niin kuin se magneetti, että tavallaan sä oot neuroottinen luonne, niin silloin sä oot niin kuin vaan yksinkertaisesti et voi elää ilman tuota, jonkinlaista hyväksyntää. Ja hmm. sitten jos sulla on matala neuroottisuus, niin, niin sitten se tavallaan se on tosittain immuuni Se on, varmasti yksi osa sitä ja, ja sit toki näissä kaikissa on myös monta alapiirettä, että on niin eri, eri, tavalla ns. neuroottisia ihmisiä, että onko se enemmän tai niin huolestumistaipumusta, onko se niin enemmän, enemmän tota, niin taipumusta pessimismiin vai, vai, vai tota... Onko se enemmän tämmöistä negatiivista affektiivisuutta vai mitä, mitä sieltä löytyy, mutta se, se voi olla kytköksissä tähän hyvinkin, mutta ehkä nostaisin myös tämän sovinnollisuuden tai agreeableness, että missä määrin sitä hakee että kaipaa. Sillä tavalla niin. ehkä muiden hyväksyntää. Joo, ja sitten tavallaan me keskusteltiin tästä, että tuota, mä yritin trollata sua tähän Big Five-kehikkoon, niin tuota, tavallaan, että jos sä et olekaan niin kuin sovinnollisuus, vaan sä olet tuota, assertiivinen, tuota, sun yli ei kävellä, niin sekin voi olla positiivinen asia. On, on. Siis sanot, että kaikissa, kaikissa persoonallisuuden piirteissä on hyviä ja huonoja puolia. Ei ole semmoista piirrettä, joka olisi pelkästään hyvä tai pelkästään huono. Se on ehkä ihan hyvän nyrkkisääntö, että mikä tahansa piirre, äärimmilleen vietynä, niin siinä on ehkä keskimäärin alkaa olla enemmän ongelmia kuin, kuin, kuin hyöty, joka tulee ehkä siitä vaan, että poikkeaa siitä normista niin paljon, että on ehkä vaikeampi sopeutua siihen muiden ihmisen kokemisen tapaan. Joo, ja sitten tämmöinen evoluutiobiologinen niin teoria, että tämmöinen dark triad, eli äh, narsistis, sosiopaatti, psykopaattinen tätä, piirre niin kuin toimii hyvin pieninä prosentteina populaatiossa, koska sitten tavallaan kukaan ei osaa aavistaa sitä ja sitten tavallaan se pystyt sillä tavallaan täydellä pahuudella toimimaan yhteiskunnassa tehokkaasti. Ja sitten taas voisi ajatella, että tämmöinen dark trade on täysin tämän konseptin ulkopuolella, koska se niin ei onko tämmöinen niinku ihminen, onko toivoa tässä <tos> <tos> Mennään vaikealle siville, syville mesin ja aikalla oman osaamisalueen ulkopuolelle. Mutta siis mun, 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 käsitys on, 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 on tuosta se, että, että, hekin kaipaavat arvostusta, mutta voi olla hyvin vaikea niin tarjota sitä sillä tavalla, että se kunnolla sisäistyy tai ikään kuin korjaisi sitä haavaa, mitä persoonallisuudessa mahdollisesti on. Et ehkä en lähtisi sillä, yrittämään, että okei, minä arvostan sinut ehjäksi. Että sinä voi olla, että kyllä äkkiä omat näpit vaan palaa. Niin, ja sitten tietysti noista se helpoin, eli narsismi on semmoinen vähän muoti, muoti mm. label, joka annetaan kaikille ihmisille, jotka ovat eri mieltä sun kanssa. Sepä se, <laughs> me <Minä> tykkäämme <laughs> <tämän> psykologio- psykosolioita, <because laughs> ka kaikkia näitä niin ajan, ajan ilmiöitä aika voimakkaasti. Joo, mutta sitten mennään tuohon aikuisikään taas sitten, niin tätä tota, rupesin siitä miettimään tota, Jussi Halla-ahon kanssa, of all people, juttelin tästä, tästä tyymoksen teoriasta, eli tämän Fukujaman kirjassa muun muassa. Eli tavallaan tietynlainen yhteiskunnan sankari kunnian taso. Kyllä. Niin mä heitin sitten hänelle se, että onko sitten maahanmuuttajat vähän tämän tyymoksen ulkopuolella, joka on vähän arvostusta. Eli, eli tavallaan he tulee eri koordinaatistosta Suomeen, eivät puhu ehkä samaa kieltä, niin on hirmu vaikea siis tota löytää, mitkä ne on ne keinot siihen arvostukseen ja kun ei välttämättä edes pääse niinku työelämään yhtä hyvin, niin ei voi ehkä sen työpaikan, työyhteisön kautta sitä saada ja sitten ehkä ajautuvat hieman sitten omille yhteisöihin, jossa sitten on se tuttu koodi, josta sitten saadaan sitä arvostusta ehkä negatiivisellakin tavalla, jos on karikatyyrisesti vaikka joku, joku tuota Hyvin patriarkaalinen kulttuuri, jos tota, vaikka naisten asema ää, alistaminen vähän niin kuuluu siihen tätä arvostukseen. No mutta menee vähän syrjäpuolelle, mutta tämä niin tyimoksen konsepti ja tavallaan tietyllä tavalla, että onko se joku tämmöinen niin arvostuksen pohjavire ja onko niin tämä arvostus aina niin kulttuurisidonnaista? Sanoisin, että se perustarve on kaikissa sama, mutta se kulttuuri antaa aika paljon maustetta siihen, että minkälaisia asioita vaikka arvostetaan. Ehkä välikommenttinen pakko sanoa, että pystyin lukemaan noin prosentin siitä, mikä mua tässä aiheessa kiinnosti. Ja just tämä kulttuurinen ja yhteisöllinen aspekti arvostuksessa jäi ihan tosi harmillisen vähälle huomiolle mulla. Niin siihen mä haluaisin jatkossa myös syventyä. Mutta tota, voisi ehkä hyvinkin ajatella tuolla, että kun tulee niin kuin sanot, koordinaatista toiseen vaihtaa yhteiskuntaa tai kulttuuria, niin voi olla aika hankala myös sitten löytää, että okei, mikä mä täällä voin olla, miten mä täällä saan arvostusta, varsinkin jos se on se kokemus, olipa se totta tai ei, että mä en ehkä pääse ihan mukaan tähän uuteen yhteisöön, niin mä en voi ehkä tulla kohdatuksi omana itsenäni. Mitä voi vaikeuttaa vaikka se, että jos tulee nähdyksi ehkä ennen kaikkea vaikka maahanmuuttajana tai ennen kaikkea toisesta kulttuurista tulevana, eikä välttämättä ikään kuin yksilönä. Että me välillä myös niin lokeroidaan toisiamme tosi helposti ja sitten on vaikea myös nähdä sitä ihmistä taustalla. Niin se voi heijastua siihen, että okei, mä haen sitten sen mun kunnian tuntoni muualta, sieltä mistä se on, on, on helpompaa. Ehkä samaa kategoria voi mennä myös se, että ihmiset ehkä hakee sitten jotakin muita yhteisöjä, jotka ei välttämättä myöskään ole kovin produktiivisia. Että, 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 että okei, että mä voin olla tässä mun omassa alakulttuurissani kunnioitettu, vaikka se yhteisö olisi muiden silmissä ehkä ei niinkään, niinkään ylevä. Heti tulee mieleen tämmöinen inselle niin tota, miesten tota, varjokulttuuri, Tai sitten vaikka ihan peliyhteisöstä. Mäkin siis aina välillä pelaan jotain tota, monen pelaajan klaanipeliä, niin huomaa siinäkin on tietysti joku kunni, kunnian koodi ja tavallaan arvostuksen tota, asteikat, kun pelaat hyvin siinä klaanin eteen. Ehdottomasti. Me halutaan kokea itsemme niin kuin nähdyiksi ja arvostetuiksi ja tuohon liittyy myös ne kyvykkyys, että ihan joka jampa pärjää siinä, siinä, pelissä yhtä hyvin, että voi laittaa keskimäärin. Pää, pääsee tähän, Finlandiaan niin Finlandian tai mihin liian niin tota, jäseneksi, että vaikka se homma. Äh, joo, mutta sitten niin kun, äh, tota, rupesin miettimään tätä, niin se fyysinen arvostaminen on niin erityisen tärkeä, että kuitenkin tämmöinen etäarvostaminen niin kissa kiitoksella elää niin siitä tavallaan. Niin etänä, vaikka sekin niin auttaa, että joku, miksi se niin on niin tärkeää se fyysinen tila ja silmiin tuijottelu. se tulee aika vahvasti evoluutiosta, että me ollaan, me ollaan niin opittu, että se on se tapa, mistä me tiedetään, että toinen huomaa minut tai olen turvassa. Et ihmislaji on siitä kiehtova, että me pystytään näkemään aika kaukaakin, että mihin toinen katsoo. Et monella meidän sukulaisella ei ole ehkä ihan samaa, samaa kykyä. Me ollaan herkistytty myös sille, että jos me nyt tässä tilanteessa alkaisin katsoa koko ajan sun ohi, niin alkaa se ehkä jossain vaiheessa miettiä, että mitähän tämä Pekka niin ajattelee, että onko se ihan messissä. Et se, että me huomataan, että toinen huomaa minut, on, on, on tosi tärkeä. Ja toki sitä tukee sitten myös muu, muu kaikki kehon kieli, mikä etäkontaktissa vaikeutuu. Ihan vaan se, että kun kuva pikkusen lägää, se on enemmän kaksiulotteinen, vaikka se näyttäisi vähän kolmiulotteiselta. Siinä on paljon semmoista, mikä, mihin me ei, ole, me ei ole ehkä totuttu kunnolla, että miten me luetaan näitä, näitä ehkä vähän muuttuneita signaaleja siellä meidän Lontoon aikoina mä niin opiskelin tätä vähän niin kuin oudompaa psykologiaa. Mulla oli esimerkiksi tämmöinen NLP, tota, Richard Bandlerin tätä koulutuskurssilla. Ja siellä niin opetettiin siis tämmöistä, niin että jos sä, tota, katsot tota, katot yläoikealle, niin se kognitiivisesti haet jostain niin kuin muistoa niin kuin visuaalisesti. Ja tavallaan, joskus siis tämä katsekontakti kat katkoo ton tyyppisissä niin kuin syistä. kyllä, kyllä. Sun, sun, niin kuin, se kognitiivinen prosessi jotenkin Kyllä. Aja, ajaa En tiedä, voiko tätä yleistää, mutta siinä, näin siinä väitettiin, että voitaisiin silmien katsekontaktin katkeamista myös päätellä, että kelaaksa jotain muistoa hmm. tai, tai Tota, mm -hmm. feikka itse asiassa siis tekoälyhän tuo niin ku, tähän mahdollisuuden, että tekoäly pystyy sitten analysoimaan silmien Mulla on esimerkiksi yksi sellainen jakso, jossa simuloidaan, kuinka neuvottelussa me vedettiin tota, silmän te, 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 tunteet ulos. Tämähän kohta tulee olemaan se on aika mielenkiintoista, mitä sieltä voi saada irti ja alkaa, kun sitten myös meidän tapa reagoida ja meidän kehon kieli myös muuttua jollain tavalla, kun siihen tulee tätä tulkintaa, että tullaan ehkä myös tietoisemmaksi siitä, että okei, okay, joo, mua tulkitaan tälle ja tälle, kun nehän ei ole sillä tavalla kovakoodattuja meidän aivoihin tai käyttäytymiseen, että meidän täytyy juuri tietyllä tavalla välttämättä Äh, toimia, kun niin. me ajatellaan jotakin. Ja Zuckerberghan on tässä kerännyt muutaman vuoden tämän äh, metalasien kautta silmien liikkeestä hyvää tietoa, kun no. on ollut äh, miljoonia ihmisiä tata, kakkulat päässä minä, minä lukien, niin tata, että, siis kyllä tämä kohta on, niin tämä peli pelattu sillä, että äh, ne tunteet sieltä kyllä kaivetaan ulos. Kyllä, kyllä. Ehkä siitä niin tata, äh, tykkään tästä äh, kaanemanin ja Tverskin tai oikeastaan Kaanemanin, äh, tämä on tehty ennen Tverskin kuoleman jälkeen, niin tästä systeemi ykkönen, systeemi kakkosesta, et, jotka mun mielestä voi suomentaa tota, intuitia ja pohdinta. Eli siis se intuitio, mitä me tehdään tässä, eli silmät toisemme katsoja niin tavallaan reagoidaan toisiimme ja käytämme niin kuin täyttä tarkkoja kaistaa toisimme välillä. Ja se pohdinta on se sitten, kun mä rupean miettimään, että mistähän mä puhuisin sitten tota seuraavaksi ja rupean niin kuin tiedollisesti hakemaan tällä älyllisellä prosessilla sitä vastausta. Niin onko se niin kuin että olisiko sitten tämä ehkä intuitiivinen, suora, reaktiivinen kommunikaatio sitten niin kuin arvostavampaa vai voiko sitä niin kuin vetää tuohon akseliin? Tosi kiinnostavaa. Nyt, haluaisi nyt Raks Raks se on joo, siellä on ajatukset. Nyt systeemi kakkoneen lähti pyörin. Kyllä, kyllä. kyllä. Kakkonen siellä rouskuttaa <laughs> mikroskooppisella nopeudella verrattuna tähän systeemi ykköseen. Tota, Tämä on hyvä esimerkki, kun tulee joku uusi pohdinto, johon ei ole selvää vastausta, niin täytyy prosessoida, että mistä siinä on kyse. Mä sanoisin, että molemmat on tärkeitä. Siis se intuitiivinen siinä mielessä, että se on ehkä helpommin aitoa ja totta. Si siinä siitä poistuu ehkä semmoinen niin taktinen tai niin harkintaleijeri, että okei, nyt minä mietin, miten minun kannattaisi sanat asettaa, että se olisi mahdollisimman oikein mä vaan niin kuin reagoin. Ja silloin se on totta. Myös niin arvostuksessa ehkä se kaikkein keskeisin case periaate on, että se on, se on niin aitoa ja vilpitöntä. Että sille ei tietysti pyritä johonkin niin tarkoitushakkuiseen. Mutta toisaalta mun mielestä se pohdintakin on siinä mielessä tärkeää, että, että, että kun haluaa, että kunnolla saa vähän niin piirrettyä vaikka toisesta sanallisen muotokuvan tai tavoitetta on jotakin niin hänen olemuksessa olevaa hienoa ja kaunista, tai ei ole ihan helppo vaikka sanallistaa, niin se vaatii jonkun verran prosessointia. Sen mä oon huomannut, että jos pitäisi nopeasti sanoa toisesta jotakin hyviä asioita, niin se voi tulla vain, että okei, okay, no se on hyvä tyyppi. Se niin. on aika tämmöinen geneerinen. ei kohteleisuus, niin, eikä niinku lämmöllä mietitty oikein juuri niinku kognitiivisen näin. täyden kapasten kautta. Miksi ju juuri tuo on ju on ne loistava kaveri? Ju juuri näin. Juuri näin. Et, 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 et. Sitten kun se alkaa niinku funtsimaan, niin alkaa löytyä niinku hyviä konkreettisia esimerkkejä, jotka nappaa oikein sen, oh, että tämähän on niinku siinä se hieno, hieno piirre tai puoli. Sitten ikään kuin siitä avautuu koko se, niinku se ihmisen persoonan, monipuolinen kauneus ehkä muutamankin oikein valitun sanan, sanan, sanan kautta. Vaikka Joo. yksi, mikä tulee tuossa jo ennen, ennen tätä mietittiinkin, että käsitte renesanssi-ihminen, joka mielestä pätee suhun hirveän hyvin. Mielestäni niin kuin kauhean iso, niin kuin, mit, mitä kaikkea siihen vaikka latautuu, mutta se ei välttämättä heti tuu mieleen niin sanana, jos se nyt jostain syystä ole hyvin niin altistunut käyttää sitä arkipuheessa. Mutta mut se on vaikka semmoinen, millä sua mun mielestä voi mainiosti kuvata. Oi ja suakin, tästä tulee <coughs> kyllä ihan hienoa bromansa jaksoja. Kyllä. <tos> <tos> Joo, mutta se on tavallaan niin kuin kiehtovaa tavalla, että me nyt pystytään sitä ottamaan tavallaan arvostavalla kulmalla tämä. se mun, mä tykkään ilkikureilla ja tavallaan vähän niin kuin viedä sitä systeemin tota, raakuutta pois sillä, että on niin kuin vähän iloa siinä interaktiossa. Osittain se on niin kuin leikkimielisyyttä ja tavallaan, että se vie sitä ehkä pelkoakin pois. että, tota, että Tuollainen, mutta tuollainen, niin kuin lämmin harrastun tunnelma, se on niin kuin, ei siinä niin kuin mitään, mutta palaa yhä tähän niin äijäläppään, että miksi, miksi, tavallaan, siinä on sitten ehkä palataan niin kuin näihin, että esimerkiksi uskonnollisissa kulttuureissa, sulla oli esimerkkejä siinä, että tavallaan Jumalan viha tulee ylpeälle, että se poistetaan jollain tuollaisella vähättelyllä, Joo, tai siis se tarve olla ottamatta sitä arvostusta, niin se on myös niinku jännä. Joo, joo, joo. ei ylpeä, ylpeyden poistaminen sitten. Joo, joo. Et se ylpeys on että et se on melkein pahinta, mitä ihmiselle voi tapahtua, se ylpistyy. Ja, ja okei, okay, maailma on täynnä esimerkkejä siitä, että ylpeys on totisesti käynyt lankeamuksen edellä, että ikaroksesta lähtien niinku kaikkia, kaikkia et ajatellaan, niinkö, et, mitä, mitä se johtaa tuhoon. Mutta Mä ajattelin, että tässä kumpikaan ääripäin on hyvä, että niin se, että ylpistyy, se ei ole missään nimessä hyvä, mutta ei myöskään se, että jos torjuu kaiken hyvän, mitä, mitä annetaan. Niin mä uskon, että siinä saattaa olla joku kulttuurissa ylikorostunut tulkinta siitä, että kehut tekevät pahaa. Ja se tulee uskontojen kautta, mutta tulee siis tosi monessa kulttuurissa eri tavoilla se esille, että, että tota, jos vaikka kehu lasta, niin se vetää hänen päälleen pahan silmän ja lapsi ei voi suojautua siltä, niin sitä täytyy sitä lasta, lasta suojata sitten näiltä kehun vaaroilta. Niin mm. ja siinä oli, oliko se nyt arabikulttuurissa, että tavallaan, että sitten kun sä annat sen kunnian Allahille, niin mm. sit se onkin niin kuin ok ottaa Kyllä. myös siitä osa itselleen, koska Kyllä. se tavallaan iso paha silmä osuus siitä on annettu sille jumaluudelle, niin sillä se on ok. Mutta niin jänniä, sitten avatarissa tätä... Ja ihan kauheita roskaa, mutta se uusi avatar mun mielestä, mutta tätä sinä olisi että minä näen sinut, niin sehän niin kuin olisi kohtelias tervehdys. Kyllä, Mielestäni se on tosi hienoa ja se on aidosti käytössä muutamissa kulttuureissa, että tätä, tätä käytetään kiinni. Mielestäni se on kauhean kaunis, kaunis lause. Ne. Vielä miettii, että kenelle se kunnia annetaan vaikka omasta onnistumisesta. Jotenkin mä itse olen mieltänyt, että tämä ei ole mikään lopullinen ajatus, mutta ehkä niinpä, että voi samaan aikaan ottaa sen kiitoksella ja ilolla ja terveellä ylpeydellä vastaan, kun muistaa myös, että siinä on totta kai vähän niin omaa työtä ja ansiota, mutta kukaan meistä ei ole niin vain itsemme tekemään. Et me, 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 ei ole päätetty, että minkälaiset vanhemmat me saadaan tai minkälaiset geenit meillä on tai, tai tosi monia asioita me ei olla voitu päättää. Me saadaan niin tietty, tietyt lähtökohdat, tiettyjä potentiaalia, joita me eri tavalla pyritään hyödyntämään. Niin koskaan on, niin kuin, ei ole mahdollista ottaa sitä kunniaa vain, vain itselle, mutta sekään ei ole oikeus sen kaiken sysää jollekin muille. Et, et mä ajattelin, että voisiko se olla ehkä niin molempia, että kun mä otan sen saamani kiitoksen vastaan, niin eikö silloin oikeastaan tee myös kunniaa niille muille, jotka on auttanut mua tai tehnyt sitä niin kuin mahdolliseksi, että hei, näin on päässyt tapahtumaan. Joo, ja siis jos palataan siihen vastavuoroisuuden niin neuvotteluolottuvuuteen, niin tavallaan että jos sä et hyväksy vastavuoroisuutta, niin usein se on vaan niin kuin Yritä testää, että et halua aloittaa transaktiota toisen kanssa, koska mm. jos sä hyväksyt jotain, niin sitten tavallaan koodiin kuuluu, että siinä syntyy sitten vastavuoroisen velvoite tehdä jotain kyllä. toiselle. Kyllä. Tämmöinen niin kummisetä koodi, että tuota, tein sinut tämän palveluksen, tulen jossain vaiheessa lunastamaan tämän sinulta, et vielä tiedä, mutta Kyllä, on jo, kyllä. Mutta. kyllä. Ja se onkin kiinnostavaa, ehkä tuossa kummisetään kontekstissa en lähtisi kokeilemaan, mitä tapahtuu, kun rikkoo tämän koodin, mutta sanotaan ehkä niin arkielämässä, mitä tapahtuukin, että jos ottaa lahjan vastaan ja ei enää noudatakaan sitä koodia, ei annakaan mitään vastaavaa. vaan niin, niin, sieltä. Niin, niin kuin, niin, niin kuin, niin, niin, kyllä. no, mutta no, no, monittain tekee näin mm. niin, tavallaan, että se on sitä narsismia. Mm. Mm. Äh, mutta sitten tätä jaksoa, jota olet ehkä pelännyt, eli mm -hmm. tämä parisuhde, mm -hmm. että, että, <laughs> että, että siellä oli semmoinen Esa Saarinen pipsa Pallas Vesa, kohtaus, ei yksi vaan, tai olla kolme siellä se on kirjan ja niin, joit, tuota, äh, puolisolle niin, arvostusta siellä yli salin sadan ihmisen kesken. Kerropa se tämän, hyvän parisuhteen tuota, arvostuksen käytännöistä. Armiassa <laughs> en, en liene ylin, ylin tota, osaaja tässä teemassa. Pakko, <laughs> tota, pakko kelata se on, ja, täällä, Nojaa ja, vaikka kirjaan objektiivisesti. äläkä, reflektoi ja, omasta elämästä. Ja, ja, <laughs> jo. Jos mietitään niin yleisöä tasolla, joo ei, mutta ki, ki, kiitokset, kiitokset, kotiin edelleen nyt ja, nyt ja tulevaisuudessa. Tata, siis, mun mielestä niin se lähtökohta sille on se, että niin pystyy tunnistamaan niin omat tarpeet ja ilmaisemaan ne ja samaan niin auttaa toista tunnistamaan omat tarpeet ja auttaa häntä ilmaisemaan se, jolla olla niin vilpiä. että, et, et, et mahdollisimman vähän tarvii arvailla ja tulkita ja pelata, että hei, mitä mitähän se ehkä toivoo, jos mä olisin tälleen, niin mieliksi ja toinen loukkaantuu, kun mä en osannutkaan lukea hänen ajatuksiaan. Ja jos tota jatkaa, niin myös se, että ei pakota toista täyttämään tarpeitani, että et, toinen niin puoliso ei ole olemassa täyttääkseen mun, mun tarpeen, teke, te, tehdäkseni minusta onnellisen. Niin voi tapahtua, mutta se ei ole niin kuin toisen semmoinen velvollisuus. Että se tietyllä tavalla ehkä vapauttaa siitä, siitä niin kuin suorittamisen ja kelpaamisen pakosta, että mun täytyisi joka päivä miellyttää kumppaniani, jotta meillä voisi parisuhde kukoistaa. Ja ehkä jos tota vielä sitten jatkaa, niin, niin avoin keskustelu kaikessa yksinkertaisuudessa ja vaikeudessa, että hei, että mitä minä haluan, mitä minä toivon ja mikä tässä tuntuu hankalalta ja, ja, ja myös sanoa se, että okei, no nyt koen itseni vaikka yksinäiseksi tai pettyneeksi tai, tai mun tarpeet ei, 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 ei täyty. Ja vielä ehkä neljäs, neljäs ajatus tulee tässä, kun lähtee kelat pyörimään, niin yrittää ennen kaikkea huomata, mitä kaikkea hyvää toisessa on ja huoksata sanoa se. Et sekin on helppo tehdä pinnallisesti, mutta, mutta niin mielestäni hirveän hyvä lähtökohta on se, että kiinnittää huomiota siihen, mikä kaikki on, on hyvää ja, kiittää toista, toista siitä, vilpittömästä yrityksestäkin. Että vaikka tuntuu, että on 19 huonoa piirrettä ja yksi hyvä, niin yrittää kiinnittää huomioon siihen, siihen hyvään, koska se, mihin me kiinnittää huomiota, kasvaa. Mm. Ehkä toi sitten tätä huomasin, että ehkä päädyit samaan lopputulokseen kuin mun kustantaja, kun mä tein Johanna Torkin kanssa tämän uusi neuvotteluvalta, mä kirjoittelin pitkät pätkät tuota miesten ja naisten eroista neuvottelijana, niin tämä on kirjoittu kuitenkin melko tavallaan niin kuin yleisinhimillisesti. Mutta uskallaanko mennä tuohon tavallaan miesten ja naisten välinen erilainen arvostuksen tuota, vastaanottaminen ja antaminen? Vaatisi myös paljon lisää lisä lukemista ja herkkyyttä ja tarkkuutta. Ehkä sen verran voi sanoa, nojaan tässä taas niin auktoriteetteihin, että Brené Brown on mun mielestä, tämän, mun mielestä aika hyvin, hyvin niin pohtinut ja kiteyttänyt, ja tämäkin on jälleen kerran niin kaikki sukupuoleen liittyvät asiat niin stereotypioita, mutta stereotyyppisesti ehkä enemmän näin, että, että tota, miehet kaipaa arvostusta niin kyvykkyydestä, pystyvyydestä, suorituskyvystä siitä, että on niin voimakkaita ja vahvoja, ja se suurin huoli tai pelko tai häpeän aihe on se, että olen heikko. En, en pysty niin kuin pärjäämään, suojelemaan, en pysty niin kuin voittamaan, taistelemaan. Naisilla se ehkä keskimäärin näyttäisi, ainakin Brownin mukaan, ainakin jakautua on tosi moneen. Mun pitää olla tosi monena, ainakin riittävä kaikessa. Pitää olla samaan aikaan tosi niin kuin hehkeä ja säteilevä, pitää olla tosi jaksava, pitää olla hirveän pätevä kotona, pitää menestyä niin kuin työuralla, pitää lapset kasvattaa hyvin, pitää olla ystävien kanssa ja kaikkea. Niin tosi monta osa-aluetta, missä, missä pärjätä ja jos yhdessäkin vähän pettää, sitten mä olen niin riittämätön. Mutta siihen ei välttämättä samalla tavalla liity sitä semmoista huolta siitä, että onko mä riittävän vahva tai voimakas, vaan enemmän se, että onko mä ainakin niinku riittämätön kelpaamata, kun mä en näissä kaikissa 24 osa-alueissa performoi täydellisesti. Mutta sitten taas siinä on kauhean paljon nyansoidunut se todellinen kuva, että on niinku ihmisiä, jotka kaipaa kuitenkin ehkä keskittyneemmin enemmän tietystä asioista sitä nähdyksi tulemista, riippuka siitä, mistä kaikesta on sitten saanut arvostusta, mikä on tullut huomatuksia mikä ei. Mm. se sä itseäsi jostain noista helpommin? No joo, ja sitten tavallaan joskus on, on sitten tämmöinen niin ihan työnjaollinen vastavuoroisuus. Mä joskus yritin pohtia tätä niin kuin metatyön konseptia, eli, eli, tavallaan metatyö on siis sitä parisuhteessa esimerkiksi, että, että tavallaan on jonkinlainen tehtävä tota tehtävälista, esimerkiksi nyt niin vaikka lasten syntymäpäivät tai niiden vaatteet tai kauppa, Ää, ja kapin täyttäminen ja, ja, muuta. Ja, ja sitten tätä, siinä sitten syntyy niitä tehtäviä, että pitää, pitää tätä, ostaa lahjoja tai, tai tätä, ää, paketoida paketteja tai, tai mennä ostamaan tätä ruisleipää. Ja, ja sitten, tätä, sitten Pariskunnat sitten tätä metatyötä jakavat sillä vähän hassusti ja eivät sitten saa kiitosta sitten siinä. Ja tavallaan sitten ei ehkä uskalleta miehet mennä niin stereotyyppisten naisten tontille tuota, tekemään niitä. Mm. Itsenäisesti vaan odotetaan ehkä sitten niin vähän käskyä sieltä, että kävisitkö hakemaan kurkuni tuota, maidon tässä. Mutta se on niin kuin jännä, jännä tavallaan, että voisiko siihen saada jonkun niin kuin tuota, arvostuksen arvostuksen nimenomaan tätä niin metatyölistaa niin kuittaamisista. Että tavallaan molemmat. Mä jotenkin niin tykkään itse ajatella, että tota niin jonkinlainen niin kuin... et, et, et siinä niin jonkinlaisella dynastialla mennään, että viedään yhdessä tätä, mennään eteenpäin ja tehdään asioita ja pärjätään yhdessä. että joku siinä teet totta ja mä teen tätä ja hienoa, että me pystytään näin viemään tätä synergisti synergisesti eteenpäin. se on jotenkin mun mielestäni terveä tapa ajatella tätä. Eh ehdottomasti, koska se on mielestäni aika, aika raskas tapa, että jos toinen niin vahvasti niin dominoi sitä ja toinen enemmän niin suorittaa sitten hänen, hänen ohjaamien käskyjä. Mietin, että mun mielestä se tasapaino voi myös vaihdella yli ajan, että okei, nyt mä otan niin enemmän tämän roolin, koska elämäntilanne on tämmöinen, ja sitten jatkossa taas toinen enemmän. Ja sitten ehkä välillä myös vaan niinku kokeilla, että hei, mitähän tapahtuisi, jos mä ottaisin nyt kopin niistä metatöistä, että, niinku, et räjähtääkö tämä kotia maailmaa ympärillä, vaikka, vaikka, ei tehtäisi ihan samalla tavalla kuin aikaisemmin. Koska välillä siinä on myös totuttuja tapoja, että tämän vaan kuuluu tehdä näin, mutta ei, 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 välttämättä. Mutta se voi monelta vaatia jonkun verran niinku rohkeutta ja, ja, ja epävarmuuden sietoa. <laughs> Joo, mä olen joskus tota yhden tyttären kohdalla esimerkiksi rupesin tota hänen parhaan kaverinsa isänsä kommunikoimaan vaan niin kuin ilman, että niin kuin naiset ovat siinä mukana. Se oli hauska kokeilu ja jatkuu osittain vieläkin, mutta tätä, sitten joskus ehkä ääripäässä tätä, kodin sisustuksessa niin ostin kysymättä lupaa tavaroita, niin tota onnistui, mutta tota, äh, riskialteilla vesillä. Mutta siis jotain tässä mun selvästi on niin kuin sukupuolien välillä, että et, niin ehkä jatko Teesiksi, niin tutkia siis sitä nimenomaan sitä parisuhteen dynamiikkaa mm, tai mm, niin kuin eri sukupuolen mm. välistä kommunikaatiota. Mielestä siinä on niin kuin paljon, Kyllä. paljon ehkä olisi tätä, niin kuin koukkuja. On, siis t tässä on todella paljon, mitä voisi olla tosi mielekästä syventää. Ehkä mä palaan kuitenkin vielä siihen, että se omien tarpeiden tunnistamiseen. siis mun mielestä jos tämä pitäisi tiivistää tämä pohdinta niin yhteen kysymykseen, niin tunnistaa, että mikä on semmoinen arvostuksen osoitus, mitä mä kaikkein eniten kaipaan? Miten mä toivon tulevani nähdyksi, hyväksytyksi, kohdelluksi? Ja mä oon itse miettinyt sitä paljon, että tämäkin kysymys on pöllitty ihan muualta, muualta mutta tota, tosi vaikea antaa mitään kovin lopullista vastausta, mutta se on vaikka mun mielestä parisuhteessa kauhean keskeinen uudesta ja uudesta jollain tavalla kysyä ja, ja, ja pohtia, että hei, mitä mä oikeastaan niin kaipaan, mikä tuntuisi hyvältä. Että onko se se, että mä tuun nähdyksi vaikka just niiden metatyöiden uh, hoitamisen kautta? Vai, vai enemmänkin niin kuin vaikka mun luonteeni kautta, vai, vai minkä, mi, mi, millä tavalla mä toivon tulevani kohdatuksi. Mm. Joo. No nyt voisit antaa tätä sitten se, kun sulla on konsulttitaustaa, niin tätä antaa muutamia vinkkejä, että miten saadaan se arvostuksen kehä niin kuin liikkeelle ja mitä kannattaisi niin kuin, tehdä heti käyttöön. No, no se, tämä on hyvä, täältä pesee. <Kah� Kidatteet> siis yksi, yksi, semmoinen, mitä yritän jatkuvasti noudattaa vaihtelevalla menestyksellä, on se, että aina kun tulee jotakin mukavaa toisesta mieleen, niin sano se. Sano sen vähän niin heti. Että jos on se että ihmisen kanssa samassa tilassa, sanoo sen, tai jos tulee jostain, joka on paikalla, niin laittaa viestin. Ja katsoo, mitä tapahtuu. Alkuun se voi tuntua tosi kiusalliselta, että ei vitsi, että en mä et kehtää, mitä hän sekin ajattelee, onko, sen, onko sille mitään väliä, mitä mä ajattelen, näin poispäin. Hämmästyttävän Ilahduttavia kohtaamisia tulee myös silloin, kun kyseessä on kun ihan tuntemattomat ihmiset. Vaikka saa hyvää palvelua kaupassa ja sanoo, se, että hei, kiitos, olipa tosi ystävällisesti palveltu, niin huomaan, miten ihmiset vähän semmoinen pieni kasvaminen tai ryhdistyminen, että ah, he, oho. ja sama aikaan semmoinen yllätys, että okei, okay. mutta se tekee, tekee molemmille kauhean hyvää. Se on mielestäni ensimmäinen, mistä lähtee. Ja toinen, toinen tota, on se, että kysyy ja kuuntelee kuuntele aidosti. Paljon voi puhua aktiivisesta kuuntelusta ja muusta, mutta lopulta se on mun mielestä hirveän yksinkertaista, että kysyy, mitä toiselle kuuluu ja kuuntele niin kuin se olisi maailman tärkein asia. Olipa se sisältö mikä tahansa, mutta yrittää niin keskittyä siihen, että mitä hän oikeasti ehkä tarkoittaa, mihin se toinen ehkä pyrkii sillä sanomisillaan. Et tänä aikana, kun kilpailee meidän huomiosta tosi paljon, niin se, että joku aidosti pysähtyy mun äärelle ja on kiinnostunut mun asioista niin on melkein ehkä parasta, mitä voi mitä voi saada. Ja se ei tarvitse edes kestää kauhean pitkään. Et noi, noi kaksi juttua ainakin mun mielestä sille arvostuksen osoittamisen näkökulmasta. Mutta mun mielestä ehkä vielä tärkeämpää on se, että tämä ei ole vain niin yksi suunta, että hei, miten mä voin osoittaa muille mahdollisimman paljon arvostusta, koska osa meistä on semmoisia, että ne uuvuttaa itsensä sillä, että miten voisi vielä enemmän palvella muita ja, ja, ja näin poispäin. Siinä on hirveän tärkeää myös, että miten myös itse saada semmoista, mitä kaipaa. Ja se on mun mielestä ehkä vähän vaikeampi. Ja siinä mä siitä, että tunnistaa ne omat tarpeensa, mitä tässä on, tässä on tota, äh, jonkun verran käyty. Osalla se tapahtuu paljon helpommin, mutta osa on ehkä tottunut piilottamaan omat tarpeensa. Kokenut, että mulle ei ole lupa, vaikka tarvitaan oikeastaan yhtään mitään. Että mun tarpeet on liialliset. Jos mä haluan huomioita, niin mä huomioon kipeä. Sehän on ihan niin kuin sopimatonta. Tai, tai, tai mit, Mitä tahansa ne omat tarpeet, jotka ei täyty, niin onkaan. Niin ne on saattanut tottua piilottaa jonnekin henkiseen kellarikomeroon. Jalka alkaa tutkia, että mitä, sieltä, mitä sieltä löytyy ja uskaltaa myöntää, että hei, ne on, niillä on lupa olla olemassa. Siihen löytyy omasta mielestä ihan hyviä harjoituksia kirjasta, mutta voin, voin niitä myös niin konkretisoida. Mutta tuossa tuommoinen keskipitkä vastaus. Mistä Joo, hyviä, hyviä vinkkejä. Ehkä sitten tota, äh, siellä... Lontoossa tota, joskus sullekin ehkutin sitä Steven Cowen-kirjaa eh, ja tota, siinä oli mun mielestä hieno vinkki siinä lopussa, että aina kun luet kirjan, joka jotenkin tuntuu hyvältä, niin tiivistä se perussanama ja rupea keskustelemaan ihmisten kanssa. Eh, niin tämähän on niin kuin yksi tapa, että tota, rupe rupeamme kaikki keskustelemaan Pekka Töllin arvostuksen kirjasta, koska siitähän luontevasti sitä ja saadaan se keskustelu päälle, että tähän voisi olla hyvä idea niin kuin meidän välillä tai meidän yhteisössä tai meidän perheessä tai, tai meidän ystäväpiirissä. Eli, eli se on niinku hauska kikka, että tavallaan ää, asioita, jotka haluat, ideoita, jotka haluat leviä maailmassa, niin tota, kerrot ne niin kun sitä kautta, että tulipa luettua tämmöinen kyllä. To jos ja jos kun noin tapahtuu, niin se on niinku äärimmäisen ilahduttavaa, koska mä toivon nimenomaan, että tämä herättää pohdintoja, mutta ennen kaikkea yhteistä keskustelua ja sitä myötä toimintaa. Ja sen huomaan niin monta kertaa, että kun joku asian ottaa huomioon valokeilaan, niin itse asiassa alkaa havaita, että hei, tähän on itse asiassa aika tärkeä, se liittyy tähän ja, ja se johtaa niin kuin moneen aika yllättäväänkin juttuun. Mm. Pakko sanoa vielä siitä kauheista, annoit mulle omistuskirjoituksella sen kirja edelleen kunnia paikalla hyllyssä ja palannut siihen monta, monta, kertaa ja siitä löytyy monta muutenkin hyvää, hyvää vinkkiä, mitkä on tullut käyttöön. Klassikkokirja, ja siinä muuten siis on ehkä, ehkä sen voisi vielä kysyä, että hänellä oli semmoinen vahva näkemys, joka on muuhun niin upposi. Niin ihan ekan kerran kun mä luin sen, niin tuntui niin kuin lapselliselta Multa jotenkin. Mä en, niin kuin, en pitänyt sitä, mutta sitten muutama vuosi myöhemmin se tuntui täysin oikealta. ja Ehkä nyt vieläkin tuntuu oikealta. Eli, eli sulla on tämmöinen niin persoonallisuusetiikka, eli tavallaan tietyllä tavalla niin kuin manerismien maailma ja tavallaan suorittamisen kulttuuri ja touhoamista, mutta sitten sulla on tämmöinen niin luonneetiikka, eli tavallaan niin kuin jotain, mitä sinä olet aidosti ja niin kuin jalosti. Ja, ja sä et niinku voi oikein feikata sitä luonneetikkaa sillä persoonallisuusetikalla. Ja se kirja oli niin tälle tavallaan niinku jollekin niinku antiikin tuota arvoille ja asioille. Ja se oli musta niinku jotenkin, että näinhän se on. Kyllä. Se on tosi fundamentaalinen. Se on jotain aitoa ja totta, mikä meissä on, mitä me ei tarvitse niinku miettiä tai manipuloida tai kehittää, vaan se niinku voidaan antaa sen niinku olla ja tulla hyvällä tavalla esille. Niin, että sit niinku arvostus niinku luonne, Luonteen niin syväpiire, eikä vaan niin semmoinen niin pinta, mm. raapasu. Näin mä ajattelen, että se pääsee esille, kun me poistetaan siltä esteet. Se, se on ikään kuin, niin kuin default-asetus, jos me ei kasata siihen esteitä, että jos me pystytään poistamaan ne esteet. No, sit voisi vielä miettiä, kun tähän on hienoa ja aitoa, ja, niin oikeastaan podcastin suola, että pystyy vähän niin kuin siinä flow-moodissa tai äh, empaattisessa fyysisessä läsnäolossa kuitenkin käymään järkevää keskustelua, mutta tähän maailma vie siihen jotenkin etätiloihin ja covidissa koronan aikana taas opittiin vielä enemmän olemaan erillään, niin miten arvostusta lähetetään sitten etänä tai virtuaalimaailmassa tai sosiaalisessa mediassa? Kyllä se sielläkin pystyy, mutta se on ainakin erilaista ja siinä on myös Erilaisia ongelmia, että ehkä jos miettii myönteisen kautta, että mikä on mahdollista, niin pystyy aika helposti laittamaan toiselle kivoja viestiä tai jakaa kuvia tai muuta, jotka kuitenkin herättää sen aidon reaktion, Vaikka ihan niin mietityn viestin kuvan kanssa laittaa, niin se on niin hyvä tapa osoittaa arvostusta. Mutta sitten jos miettii vaikka niin somea spesifimmin, niin, niin tota, välillä tuntuu, että se arvostus typistyy puhtaaksi metriikaksi, että aletaan laskea tykkäyksiä tai reaktioita, mutta ne ei kuitenkaan edusta sitä samaa, mikä se olisi niin reaalimaailmassa vaikka hyväksyvä katse tai toisen halaus tai, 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 tai huomio tai joku muu. Mutta se johtaa, koska ne on helposti vertailtavia, koska ne on kuitenkin määrällisiä muuttujia, niin sitten aletaan laskea, että tuolla on sata, sata tykkäystä, mulla on vaan kymmenen, tai tuolla on kymmenen tuhatta ja mulla on vaan tuhat. Aina löytyy se joku, jolla on paljon enemmän. Niin musta tuntuu, että se johtaa paljon helpommin tämmöisen niin kuin arvostuksen vääränlaiseen, jopa niin haitalliseen niin mittaamiseen. Me kvantifioidaan asia, joka ei välttämättä ole kvantifioitavissa. Joo, ehkä sitten mäkin nyt vaikka lupaan, että kun laitatte kommentteja nyt vaikka sinne YouTubeen tai Spotifyhin tai tota x tai missä mä tätä jaan, niin mä nyt yritän arvostaa teidän kommentteja ja vastata niihin. Et siis tottakin voisi ajatella, että tavallaan se kuittaaminen vaan sillä tykkäyksellä ei riitä, vaan se niin kuin, tavallaan vaivan näkö, että kirjoittaa myös niin kuin, ihan vastineen siihen. Kyllä. Se on, se on jo niin kuin next level. On, on. Ja mietit, mitähän, miltähän tuntuu sitä, mitä tapahtuisi, jos kaikki nämä sun saamat hyvin monet kommentit ja tykkäykset tulisi niin kuin reaalimaailmassa. Mm. Mutta se on niin vaikea, koska niitä ei samalla tavalla hahmota, että sadat tai tuhannet ihmiset tulee, mutta jos ne tulisi sun ikkunalle sanomaan kiitokset, olisi aika mielenkiintoinen, mielenkiintoinen kokemus. Joo, ja mä oon itse siis aika aktiivinen tuolla <coughs> X niin tota, mä yritän siis tota, tykätä kaikista kommenteista, vaikka ne olisi osittain toksisiakin, ja vaan niin kun kuittaan sen. Moni hyvin harva tekee siis näin. Se, yleensä ihmiset valitsee, että ne tykkää vain asioista, joista ne on samaa mieltä tai vastaukset, on samaa mieltä. Ja sitten mä, tota, jos joku kysyy multa kysymyksen, niin tota, mä yritän niin kuin vastata siihen, jos se on, niin kuin, ei ole ilmiselvä trollauskysymys. Joskus ilmiselviin trollauskysymyksikin mä otan ne tosissaan ja niin kuin vastaan niihin. Aivan. Uh, Mutta siis tämä mun mielestä, niin kuin, ehkä sen vuoksi väittäisin, että mulla on aika vähän vihamiheensä omessa. Hmm. Juuri -ju -ju näin, että sä otat vastaan sen niin reaktion, mitä toinen tarjoaa, ilman että sä jätät se niin huomiota, koska se että jos jättää huomiota, niin se hyvin harvoin sammuttaa sitä tunnetta, okei, okay, voi kommentointi lakkaa, mutta se viha jää ja se kanavoituu ehkä jotain muuta kautta. Mm. Ja se, että se ehkä ikäväkin kommentti tulee huomatuksi, niin voi olla lopulta paljon, paljon parempi. Joo, mutta tuota, tai, niin kuin, toi kehittyy ja se voi olla, että nämä somet, mitä me nyt käytetään, niin niistä on sitten niin toimivammat versiot. Mm. Ää hieno juttu. Mä ehdottaisin, että mentäisiin tuonne sisäpiirin puolelle. Mulla on ollut aivan mahtava kirja ja kirjailija Pekka Tölli. Minä näen sinut arvostuksen psykologiaa. Tammelta suosittelen, että tästä kuunnellaan ja luetaan ja sitten erityisesti käytetään tätä keskustelun avauksina. Annetaan kohteliaisuuksia teillekin hienoille kuulijoille ja katsojille. Rakastan teitä kaikkia ja tuota, sitten, käytetään tätä pohtimaan, että pitäisikö tätä arvostusta olla enemmän kaikissa interaktiossa. Kiitoksia. Kiitos. Arvostan. Samoin. Ja ehdotaan, että mennään tuonne sisäpiirin puolelle. Ää, ja jutellaanko vaikka toi on kiehtovaa niinku kiehtova tämä siirtymä. Ehkä nyt voidaan pintapuolisesti mm. -hmm. munkin siirtymään podcast-tyypiksi sitä ilkeästä investointipankkirista <laughs> pohtia, mutta sulla on tavallaan tästä investointipankkirista. Solidiumin, McKinzin kautta sitten tuota, terveystaloja ja mehiläiseen niin psykologian puolella puolelle. Niin siinäpä vasta matk sankarin matka. Jutellaanko siitä? Jutellaan toki. Jo. Ehkä se sankari epiteeti voi jättää pois, <todan> mutta haistoi siinä lievän, lievän ironia. Siis on jättää, äijäläppää taas. Kyllä, kyllä. Se lähti taas. Niin, kun palataan tähän investointipankkiin kontekstiin, niin se jotenkin aktivoituu. <todan> Joo, mutta nähdään siellä. Jo.